Tervetuloa taas uuden Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 13. päivä ja vuorossa on meidän 13. haaste. Mennään vaan ja katsotaan mikä tai mitä meitä odottaa. Meitä odottaa suuri tulevaisuus, tämä tiedetään, mutta onko vielä jotain 13. haaste? Joo, mutta miltä tämä täällä taustalla teistä näyttää? Aivan oikein. Homman nimi on vapaa juoksu. Ei muuta kuin aloitetaan. Nyt täytyy kiivetä korkealle, mutta meille korkeat paikat ei ole ongelma. Mikäli sulla on korkean paikan kammo, kun katsot tätä, niin ota vaikka jostain kiinni, esimerkiksi tuolin tai pöytän reunasta tai jostain kahvasta. Tuosta on apua. Susi on siis maalissa. Katsotaan, miten teräs homman hoitaa. Ja vielä yksi hyppy. Teräs on maalissa. Ja lehmäkin on maalissa. Hyvä lehmä. Lehmä nousuun. Muu joo. Tänään onnistui kaikki. Aarekestusta saatan palkinnoksi. Arvon katsojat. Tämä on kaunis kukka. Ja se ei ole mikä tahansa kaunis kukka, vaan lumottu, särkymätön, kaunis kukka. Että joo, mennään ja asetetaan tuo kaunis kukka omalle paikalle. Lisätään vähän vauhtia. Ja perillä ollaan. Tehtävä on suoritettu. Kaunis kukka on asetettu omalle paikalle. Huomenna on luvassa 14. luukku. Ei muuta kuin oikein mukavaa keskikesän juhlan odotusta. Ja näkemiin.